No niin, tänään meillä onkin vähän spesiaalimpi video tarjolla. Mä oon tullut tällaiselle pienelle suolammelle tai järvelle. Se menee tien vieressä, pahoittelut noista liikenteen äänistä, mutta toivottavasti puheessa saa jonkun verran selvää, mutta varmaan video-otsikosta jo saitte selville, mutta tänään kalastetaan hauen hampaasta tehdystä koukusta. Tai hauen leuasta ja hampaasta oikeastaan, jos ollaan tarkkoja. Tuossa kohtaa näkyy noin. Mä oon siihen sitonut tommosen hyvin yksinkertaisen Henriksen karva streameriperhon ja koitetaan narrata täältä vähän ahvenia tällä. Mä oon tohon virittänyt tommosen dropshot rigin, missä on tämmönen pätkä tätä siimaa, jonka päästä sitten tämä perho lilluu ja se todennäköisesti kelluu jonkun verran, niin me tarvitaan tätä painoa, että se pääsee tänne pohjan tuntumaan ja sit niillä kaloilla on siellä aikaa sitä ihmetellä. Lähdetään kokeilemaan, mitä tapahtuu. Saadaanko me tällä kaloja. Se ui vaakatasas aika pitkään tossa, että vaikka pitää vaikka ei liikutakaan tai kelais sisään, niin toi on ihan hyvä merkki. Täällä taisi olla ensimmäinen tärppi. Siinä oli tärppi. Todennäköisesti tulee tosi paljon noita tärppejä ilman, että saadaan oikeasti kaloja koukuttumaan. Koska toi koukku nyt ei oo ihan yhtä hyvä kuin teräksestä tehty ohut, tosi terävä koukku. Ei, siinä oli kala nyt. Oi, siinä oli ihan hyvä tärppi. Se voi olla tämä dropshot rigi ei toimi tässä kovin hyvin nyt. En tiedä, onko meillä nyt parempaakaan rigiä välttämättä tähän hätään. Ei, siinä oli heti tärppi pudotuksessa jo. No, tästä tuntuu olevan kalaa nyt enemmän paikallaan. Enemmän chanceja saada se kala tuolta ylös asti oikeesti. Ai, siinä oli kiinni jo hetken aikaa. Päästäänkö me kävelee tänne näin? Kottavaa tämä sammalo. Joo.
kala. Mitä? Saatiin kala. Jee! Ei pysynyt kauaa koukussa, mutta hei. Siinä on meidän haukikoukku ahve nyt. Ehkä tää ottaa ihan evääksi asti, kuule. Joo, tehdään niin. Ne oli yhtäkkiä vaan niinku painoa siellä. Ei tuntenut niinku tärppiä, että se oli vissiin sitten imassut sen vähän paremmin suuhun se. Nyt tulee ahven. Ohohohoi, nätti. Nätti. Siellä on. Se syvällä onkin luukussa. Noniin. Hei. Mahtava juttu. Mä itse asiassa katsotin mun painonkin nyt johonkin. Mihinkähän se meni? No. Sieltä tuli perho ulos suusta. No, se meni sinne. Se oli mallisuoritus. Saatiin kalaa kameralle näytille ja perho oli siellä luukussa vielä kanssa. No niin. Nyt ollaan jatkamassa haukikoukkumetkuja. Mä rikasin ton koukun tohon Texas rigiin. Paino liukuu tossa tällaisen pätkän pystyy liukuu tossa noin ja sit meillä on se koukku täällä näin, tulee perästä. Katsotaan jos me saatais tällä vähän lisää kaloja narrattua. Ja sit lisäksi mulla on pikkunen onki vapa tässä ja sinne on sidottu semmonen pelkkä haukikoukku tai hauen leukaluukoukku. Ja mulla on matoja mukana tossa. Ja voitais kokeilla miten se toimii silleen, että ihan vaan madon ja koukun kanssa ja saadaisko me silleen kaloja kans ylös tuolta. Ollaan samalla lammella täällä taas. Hyväksi todettu paikka tällaisiin testailuihin. Katsotaan miten tää toimii, tämä Texas rigi nyt ensiksi. Täällä oli ihan hyvän kokoisia ahvenia, ainakin viime kerralla yrittivät tätä napsia, että siellä oli vähän ongelmana se, että ei oikein ollut touchia siihen koukkuun niin tuntumaan. Se paino ei toiminut silloin yhtään. Siellä oli pidemmän aikaa heti jo ekalla heitolla kala itse asiassa kiinni. Meni silittelyyn se oli ihan hyvin kiinni siellä jo. Tuntuisi toimivan tämä setti ainakin. Niin mä en niitä tärppejä ehkä tuntenut siinä dropshot-rigissä niin hyvin. Katsotaan, jos me saadaan tällä vähän tunnokkaampaa tästä touhusta. Ainakin heti ekalla heitolla oli jo kala kiinni ja pysyi ihan hyvin kiinnikin tossa, että irtos sitten vasta muutaman sekunnin jälkeen.
Ei tullut lisää tärppejä. Se oli yksi siitä, se oli ihan hyvä merkki jo. Se, että se pysyi siis koukussa kiinni noinkin pitkään. Siellä on tärppi. Nyt koitetaan pitää vaan painetta ja ei se irto siinä pinnassa. No, tää on nyt vaikuttaa hyvälle. Kalat saa jotenkin paremmin tuon sinne suuhun nyt ja tulee mulle tieto niistä tärpeistä myös paremmin. Toki tässä nyt on edelleen se, että se koukku on aika pieni ja siinä ei ole väkästä ollenkaan, niin se ei niinku pysyy heikommin kala kiinni, mutta tää vaikuttaa jo paljon paremmalta systeemiltä. Jos jonkun aikaa heitellään, koitetaan saada kaloja vähän ylös ja sitten mä kokeilen sitä matokoukkusysteemiä. Siinä täytyy niiden kalojen varmaan antaa niinku syödä se mato ihan kunnolla sinne vatsalaukkuun ja sit se koukku estää sit sen, tai se hammas siinä koukussa estää sen tulemisen pois vatsasta sitten. Sille ihan hyvä statistiikka, että en ole missannut vielä niinku tärppiä. Mutta 2 tärppiä ja 2 kertaa on koukutettu kala, mutta sitten toki eivät ole ihan ylös asti tullut. Tietysti kun mä laitoin kameran pois, niin sitten tuli heti tärppiä ja rupesin laittaa kameraa päälle, niin ei tietenkään pysy kiinni. Tosta ihan rannan tuntumasta tuli se tärppi. Mutta nyt on sitten 3 tärppiä ja 3 kertaa on koukutettu jo kala. Ihan hyvä statistiikka. Ei, siellä oli tärppi. Nyt missasin sen kyllä. Oli ihan valmiina. Ei. Se oli sentään koukutettuna hetken. Vielä oliko se nyt sitten, toi oli 5 tärppiä. 4 koukutettu ja 5 tärppiä. Kiristetään vähän noita jarrua, niin ainakaan sen takia pääse irti sitten. Ei, siinä oli kala. Ei pysynyt kiinni. Siinä oli tärppi. Kelaa tästä. Noniin. Tipahti täällä rannan puolella, mutta saatiin kuitenkin kala nyt. Missä se meni? Semmonen. Joo. En tiedä, tänään ei toki tuule myöskään, että sekin voi tietysti vaikuttaa, että viimeis kun oltiin, niin oli hirveän tuulinen keli. Mut kyllä mulla nyt on tästä ihan selkeästi semmonen paljon parempi touchi itellä, että luotto tähän tämmöiseen rigiin, että tällä tulisi niinku kaloja helpommin. Tämän lyhyen kokemuksen perusteella. Ainakin toi koukutusprosentti on paljon isompi nyt ollut. No niin, nyt ollaan tässä, mistä viimeksi parhaiten tuli niitä tärppejä.
Sieltä otti kala. No ja se tippui vielä. Otti tosta ihan rannan tuntumasta. No päästetään tämä nyt takas. Mä otan tossa loppupuolella ehkä näitä muutama sitten. Varsinkin jos niitä jää sit siinä matokoukulla jää vatsasta kiinni, niin niitä nyt otetaan ylös sitten. Niitä on vaikeampi vapautella. Niin. Alright, no nyt on tätä testailtu tässä hetken, niin kokeillaan sitä matokoukkusysteemiä. No niin, elikkäs siinä on meidän koukku. Siinä on tommonen lyijypaino. Tossa on mato. Laitetaan se tuohon koukulle. No niin, siinä on nyt mato koukkuun pujotettuna. Meillä oli ensimmäinen kala kiinni. Madossa siis. Tuohon pudotin tuohon ihan viereen. Ja ajattelin, että ei siellä mitään kalaa ole, mutta kyllähän se oli jonkun kalan suussa jo. Kelas uudestaan. Tää vaan antaa enemmän aikaa. Heti oli nyt joku kala viemässä vapaaton. Annetaan sen hetken aikaa mutustella, jos se malttaisi olla paikoillaan siinä. Eikö käy vaan kiskomassa tota. Pitäisi olla liukupaino varmaan, niin ne ehtisivät ahmia sitä matoa suuhun siinä hetken aikaa. Ja olisi parempi chanssi saada ne koukuttumaan tai hotkaisemaan se mato kokonaan sinne vatsaan. Varmaan kun ne tuntee tuossa painoa, niin se epäilyttää niitä. Nyt se on jollain kalalla suussa. Mä yritän tässä nyt vähän seurata sitä. Nyt se alkoi vetää. Ei vitsi säikähti. Se söi siitä tuon yläpään nyt. Pitkän aikaa sain siinä kyllä seurattua sitä, mutta nyt ei toimi tämä systeemi. Pitäisikö minun jotenkin yrittää eri tavalla sitä tuohon koukulle laittaa vai mikä? Tää on nyt niin päin kuin siikaongellakin kun on, niin se olisi se mato siinä koukulla. Nyt on jollain kalalla suussa toi. Koitan seuraa sitä nyt. Sais mutustella sitä mahdollisimman pitkään. Ja mä luulen, että se on jollain suussa, kun tää liikkuu toi siiman. Tää on nyt viimeinen yritys, jos ei mä saa tälläkään nyt kalaa, niin sitten mä tuun joku toinen kerta takaisin semmosen liukupaino setin kanssa. Pakko siellä on joku kala ollut, kun se liikkuu tossa tolleen. Yes. Ja hyvän kokoinenkin tuli vielä. Onks syvällä? On se siellä vatsassa asti. Noniin. Tää lähtee ruuaksi. Saatiinhan me tämäkin toimimaan.
Kyllä me tällaiselle jossain selviytymistilanteessa voitaisiin saada ruokaa. Voisi olla joskus semmonen haaste, että lähdetään no, se on nyt vähän suunnitteluvaiheessa vielä, mutta lähettäisiin ilman perinteisiä kalastusvermeitä reissuun ja koetettaisiin napata ruokaa sieltä sitten. Tää olisi yksi väline siihen varmasti. Mutta päätöksenä niin Texas Rig toimi oikein hyvin sen perhon kanssa, minkä mä olin sitonut haavanleukaluukoukkuun ja saatiin me ahven nyt tälläkin madolla ja pelkällä koukulla sitten. Paremmin toimisi, jos olisi tommonen liukupaino, mutta mä ehkä halusin vähän simuloida tässä nyt enemmän sitä, että ei oo mitään moderneja liukupainoja tai semmosia. Olisi vaan joku keppi ja siima ja koukku. Mutta joo, kiitos videon katsomisesta ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi! Nyt siellä olisi kalaa. Tää vaan odottaa, että se sit syö sen kunnolla. Nyt se lähti johonkin tykittämään. Koitetaan, että pysyy sen mukana. Yes. Tää vaan kiskasta sieltä näköjään, niin se tuli tästä irtikin siitä vielä. Hyvä. Otetaan tämäkin ruuaksi. Taas on kala heti. Yritetään olla säikyttämättä sitä. Ei, nyt se lähtee tonne tykittää. Just täytty muistikortti, kun mä sain sen kalan kiskastua ylös sieltä. Tuli 3. kala. Se saatiin sieltä ulos. No, hyvä. No. No. Ei siinä. Palataan seuraavalla videolla taas asiaan.